Joo, päivä. Aurinko paistaa. Joo, tuli niitä puita köijettyä tuohon pihaan vähän sinne. Niitä pitäisi ottaa pienimmän. Joo, siinäpä niitä olisi niitä huopapölliä nyt. Mun pitää ruveta tuohon halkomiskoneeseen se nappi vaihtamaan ja pieniä sillenut. Ovat nyt semmoisessa tilassa kyllä, että ei kirveellä hirmu herkällä halakki. Pitäisi olla se halakasu kiila varmaan. Mä kokeillaan tuolla lapikonneella. Isojahan ne on, mutta eikö ne sillä rasaha halakki. Joo, siinäpä se olisi. Tuo nappihan se on säpäinen. Se pitäisi vaihtaa. Se jäpi aina jumittamaan pohjaan. Tuossa olisi uusi. Katsotaanpas, minkälainen vaihettava se on. Vanha pois ja uusi tila. Joo, tietähän se löytyy. Nähdään tätä silloin. Koitin elvyttää silloin viime talvena. Eihän se oikein. Se jummii aina pohja huutta kun hurja. Laittamas nuo aaki. Kato. Semmonen. Olisiko se saman näköinen? Voisihan se olla. Eikös tämä purukkaa? No. Pitäisikö tuo vaihto tuo nappikin kuitenkin? No, lähdetään. On ruvettu kerran. Laitetaanpas johot irti tuosta. Kuvaako se tuosta vettä? Tuosta kai se nappula helvetti. Päinkä se on nähtävä. Saisiko ne tämän? Itse laittelen. Ykkönen tuolla tuo. Ja ykkönen on tuo.
Mä näenhän nyt sinne kohta. Kiinni. Kai nämä sua olla. Eivät vaahi hurmassa lähde. Tuolla on tiivisti nyt. Teinkäs pään tämä nyt? Pitää olla niinku varmaan noin. We at the peaky, weaky, we at the weaky, peaky. Saisiko se tuota kierretty? No, pysy nyt tuossa. Pokkellaanko sitten? Sähkö. Suohanko kaama ja sähkö tälle. Ja muututtaa hirviöksi. Sehän toi. Joo, eikä jumit. Tää piästä halontekko. Joo, pitää tänä iltana tai huomenissa ruveta halakomaan noita puita. Katsotaan, miten se ruppee. Huopa halakia. Aika sitkeitä kirveellä kokkeen noita isoja, niin eihän nuo niinku nähtänytkään. Pitää tuolla pieniä niitä.